and welcome to the keittiönurkkaus, kokkinurkkauks. Today, miskään mä puhun nykyään enkkua näissä videoissa, mä en tiedä, mutta tänään me teemme pullaa. Tälläkin tuli tosiaan läksyksi, että pitää tehdä pullaa. Ensimmäiseksi tämä sanoo, että lämmitän neste käden lämpöiseksi. 2,5 desiä nestettä. Laitetaan toi tohon tulille ja täällä on tämmönen hieno mitta. Eli 2,5. 1, 2, puoli. Sitten vain lämmittelemme sitä niin kauan, että se on käden lämpöistä. Laitamme sen tänne. Noin. 25 grammaa hiivaa. Tässä on 50 grammaa. Eli puolet. Tosta noin on puoliväli. Sitten murennetaan se tänne. Ja lähdetään tuskailemaan tällä. Mä en tiedä, otiks mä taas väärän työvälineen, mutta... Sitten sokeria. 1 ruokalusikallinen. Ei tupu. Niin, vehnäjauhoja. Nyt tää on ihan maidossa tää meidän mitta. Joten me huuhtelemme sen. Niin. Kuivaamme. Sitten se on kuiva. Gang. Äiti! Onko erikoisvehnäjauho sama kuin vehnäjauho? Laitamme tänne erikoisvehnäjauho, mikä on sama kuin vehnäjauho. No niin, nyt mä muistan, että essu pitää laittaa. Äin, muista sinäkin laittaa essu päälle. Looks like this and no. Mä en tajua mikä tää englanti juttu on, mutta laitamme tänne niin kuumaa vettä kun lähtee. Noin. Sitten laitetaan tää Tupperwaren hieno kansi tähän päälle. Näin. Sitten me odotellaan, mitä sanoks tää, että kauan me odotellaan. Se sanoo vain, että koota leivin alla, joten odotamme, kunnes tuo poksahtaa. Koska tää on niin älykäs, että tää osaa poksahtaa, kun se on valmis. Ja sit kun se on valmis, niin alammekin laittamaan siihen sokeria. Ja sitten vaan venaillaan ja katsotaan, mitä saadaan aikaa. Sillä välillä kun toi tulee tossa toi taikina, niin voidaan tehdä sitten se juttu, mikä lisätään tohon sitten kun se on kohonnut. Joo. 1 desi sokeria. Noin. Tämä on teidän lusikka. Ja suolaa. Noin, sitä ei erota tosta sokerista. 2 teelusikallista kardemummaa. Sata grammaa rasvaa. Laitetaan tulemaan täältä. Tähän vaan laitetaan sitten levylle sulamaan. Näin. 100 grammaa tosta. Gang. Miksi mä pidän tätä kädessä liettä? Laitetaan se siihen tulemaan ja sitten tää sanoo, että 5-6 desiä vehnäjauhoa ne laitetaan sitten ihan vikana. Se puhkesi siitä. Sehän on kohonnut mainiosti. Kattokaa nyt. Te näe mitään, kun tää taikina on valkoista ja tää on valkoista. Sitten otetaan tää tähän pöydälle. Ja ai niin sinne piti laittaa vielä näitä vehnäjauhoja. Se sanoi, että 6. Laitetaan tänne sitten 1, 2. No niin, siinä on 5. Se on siinä. Sitten laitetaan tää tänne. Noin. Ja rasva. Sitten vaan. Mitäköhän mä unohdin tästä, kun tästä tuli ihan minkälaista sattua. Eihän tää ois taikinaa. Ei hittoa! Onhan tullut. No eihän ole! No niin. Tämmönen tuli. Pilalle mennyt taikina. Menee mutiin. Nyt sitten tehdään tästä jotain.
tätä pystyy edes käsitellä, kun tää on niin huono. Siinä se sitten on. Sitten se vedetään näin. Sitten tuohon vedetään tommoset noin. Tähän samanlaiset noin. Sitten tää ei edes pyöri tässä. Tää on niin pilalla kuin voi olla. Näillä voisi heittää vaikka vesilintua, ei hyvänen aika. Tässäkin on mennyt mukaan jo 8 tuntia ja tässä tää menee, että no niin, sitten lähtee ja siinäkö meni mukaan 4 minuuttia. Mä en kyllä usko yhtään tohon. Mutta joo, tavataan sitten seuraavan kerran makutestin parissa. Onko nää valmiita? Jos kattoisit niitä pullia vähän Jeren kanssa, niin tietäisit, että ei. Sanotaan nyt sitten, että ne on valmiita. Otetaan tää tähän tämmönen. Heitetään se siihen. No niin, tästähän tuli oikein maini. Ei se nyt niin paha ollut. Koostumus oli ainakin ihan hirveä. Uudessa on tulossa sitten noin korjatut versiot. Testataan nyt vielä niitä sitten. Näin, nyt täältä tuli nää parannellut. Onpa kuiva. Kaitan nää tätä vettä päälle. Näinkö jos vähän laittanut Mr. Kukkosoos, niin olisi ollut paljon parempaa. Kiitos kun katsoit videoni. Toivottavasti pidit ja me nähdään seuraavassa videossa näihin kuviin ja tunnelmiin. Heipuli hei!